Ja sitten Itämeren säätiedotus. Nythän on niin, että me olemme täällä Etelä-Ruotsissa. Mitäs siellä nyt hillutaan? Ja Suomi on tuolla ylhäällä. Ja Pohjois-Atlantilla tuolla, ja sitten ei näy tässä täällä kohdalla. Täällä kehittyy matala paine ja korkea paine. Se on Pohjois-Atlantin oscillaatio, North Atlantic Oscillation. Ja sitä kautta sieltä tulee sitten lämmintä ilmavirtausta Suomeen asti, joka on tapahtunut juuri vähän aikaa sitten. Mutta ongelma on nyt se, että Itämeri elää tällä hetkellä vielä helmikuista ilmastoa, koska talvi on ollut kovin kylmä. Ja se aiheuttaa sitä, että tuulet tulevat täältä etelästä päin ja täältä Tanskansalmien suunnasta, joka kasvattaa isoja aaltoja tänne Itämereen. Se ei ole kiva homma se. Kun Itämeri siirtyy kevät- ja kesämodeen, vallitsevat ilmavirtaukset tulevat täältä lännestä ja luoteesta ja myöskin pohjoista päin. Jolloin täällä on hyvin tyyntä tänään. Näitä kelejä me tässä odottelemme. Kuten huomaatte, meidän radiometri, joka mittaa auringonsäteilyä, ei pyöri tällä hetkellä ollenkaan. Ja tänään olimme lähdössä tästä menemään eteenpäin, mutta sitten siinä tulikin tämmöinen ukkosrintama ja peruutimme matkan siinä. Ja tuosta me sitten ajamme tuonne. Näin se Itämeri toimii. Se on nyt vain myöhässä. Kiitos Samuli tästä Itämeren säätiedotteesta. Hiukan on myös havaittavissa miehistössä pienimuotoista turhautumista. Eikä se johdu pelkästään siitä, että Skånen murre on hiukan vaikeasti ymmärrettävää. Som fan. Jag är hungrig som fan. Jag tycker vi skulle kunna ta och grilla lite korv. Ja sitten siirrymme takaisin studioon. Joo. Ja tänäänhän meillä tässä oli aiheena. Olemme rakentaneet tämän baarin. Täällä on tässä juomia. Tässä tämmöisiä. Tässä joutessaan olemme siis Scoressa. Scoresta voimme laittaa tähän pienen tämmöisen iltatuimaan kännykällä räpelletyn mainoskatkon. Ja siinähän se oli se Scoren pikkukiva satama. Mm. Ja meillä on täällä tämmönen muistilista, mitä meidän pitää puhua. Se on siis muistilauta. Muistilauta. Kun me tultiin tänne, niin me oltiin todella väsyneitä. Ja me itse asiassa tuossa 2 päivää vaan melkein nukuttiin. Vieläkin Berliinin säätila, joka siellä vallitsi, tämmöinen henkinen painostus, oli meidän... Joo, matala paine oli siinä laivan yläpuolella. Joo. Ja se vaikutti varmaan tänne asti, koska kun pääsimme tänne Pohjoismaiden Ruotsin rannikolle, niin harvinaista kyllä minäkin sanoin, että olipa kiva tulla Ruotsiin. Ja nämä säät on tosiaan kiusannut meitä, kuten tuossa Samuli äsken sääennusteessa kertoikin tästä Itämeren tilasta, niin nämä on kiusannut meitä siinä mielessä. Ja täällä on moni sanonut, että Itämeri on ollut tosi hankala. Ja siinä on ollut koko ajan melkein, on hirveän vaikea ollut löytää semmoisia aikaikkunoita, että pääsisi ajamaan niin kuin 10 tuntia, 12 tuntia yhteen kyytiin eteenpäin tai jopa pidemmästi. Voi nyt ihan parin tunnin takia viitti lähteä menemään mihinkään. Ei, se on aina se pari tuntia, niin sitten se menee se sama aika jo siihen, että
rantaudutaan johonkin ja sitten taas kun jatketaan matkaa, niin sitten siihen menee se vähintään tunti, että niin kuin kaikki sählingit sit sieltä pois. Et mieluummin ajettaisiin semmoista kunnon pätkää. Kyllä, kyllä. Nettiongelmia meillä on paljon, sori vaan, ei tule jaksoja. Kyllä. Koska vain Suomessa on rajaton mobiilinetti. Kaikissa muissa maissa se aina maksaa, tai siinä on semmoinen, että ei sillä niin kuin oikein latailla ja katsella kauhean pitkiä pätkiä. Niin no just tuossa pälähti Saunalahden liittymästä, niin latasin tuon edellisen jakson tonne sisään, niin 80% oli mennyt sisään siitä, ja sen jälkeen tuli ilmoitus, saldosi 6 euroa on loppu. Se meni se 6 euroa siihen lataamiseen, että mä latasin sitä vartin pätkää sisään, ja sitten 80%. Joo, muuta? No siis ei tässä nyt mitään muuta kuin nettiongelmia tosiaan, ja sen takia meillä sitten tulee vähän ei näitä nyt ihan niin hirveän nopeasti päästä latailemaan tonne. Sitten tonne netti. Nettiin ei päästä lataamaan nettiin. No niin, justiis. Teatteri-uutisia. Joo, Tossa on siinä vaihdetaan vähän sen. Nyt kuvaaja joutuu kuvattavaksi. Din, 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 Iskipaniikki. Mutta odotus, mä näytän. Haha, musta kirja. Mä siis eilen Anitran kanssa todellakin tehtiin jo toissapäivänä tämmöstä käsikirjoituksen raakaversio. Elkää liikan tarkkaan lukeko, ettei tule niin kuin ajatus siitä, että tämä todella on, mutta siis täällä on tämä teatteri. Tuolla alhaalla on se. Niin, se menee tonne. Erinomainen. Mutta ei kerrota liikaa, koska muuten menee kaikki. Niin, muuten me spoilataan asiat. Ei spoilata. Ei spoilata. Vakava niin asia. Kyllä, teatteri on vakava asia. Nyt minä otan tämän kameran. Ja tästä on Tukholmaan joku 5 päivää, siis päivisin ajetaan, ja sen jälkeen sitten odotellaan sitä tuossa varmaan saattaa olla tänään vielä lähdetään liikkeelle tästä näin. Marinetraffikistahan meidät löytää. Ja Vessel Finderista. Tässä piileskelet sen tolpan takana. Mä et kukaan ei huomaa mua. Mä olen täällä. Ja Tankotanssia. Niin. Joo. Ja sinne saaristoon me tullaan, ja tässä on semmoinen suunnitelma sillä tavalla, että saaristoon pysähytään, kun päästään Maarianhaminan ohi Turun saaristoon tai sinne päin. Niin pysähytään ja siellä pidetään jonkinlaiset juhlat siitä, että ollaan Suomessa, eikö vaan? Hoho, kyllä, todellakin. Sinne on voisiko tässä sanoa tervetulleeksi ihmisiä, tuttuja ja muita tämmöisiä? Ainoa vaan se, että hirveän kiva on pyytää ihmisiä, että tervetuloa, kun ei tiedä milloin ja missä. Joo, ja mitkä on koronasituaatioon sitten niin. Joo. Mutta tässä sanotaan, että parin viikon päästä on jotain, tai parin viikon sisään. Ehkä. Niin. Viikon 2 sisään on jotain. Joo, saattaa olla. Maybe. Niin, että sille. Joo. Ei muuta kuin turhautuneet terkut sinne teille kaikille. Hei hei! Heipä hei!